Jonkin verran jotain tiettyjä huutoja on, mutta niitä ei uskalla paljastaa, ne on sen verran henkimaailman juttuja. Jotain biisejä vaikka mitä tulee. Niin, niin tietyt biisit tulee tiettyyn aikaan ja sitten muutamalla äijällä jotain tiettyjä lausahduksia tiettyyn aikaan ja semmoisia, että siinä vähän nostetaan sitä tunnelmaa ja pikkusen kaikki, kaikki tajuaa, että oikeasti se hetki koittaa kohta, kun se peli alkaa. Tapoja on moni ja meistä on moneksi niin kuin ihmisistä ylipäätänsä, niin sama pätee kyllä jääkiekkojoukkuessa, että meillä on aika paljon semmoisia niin kuin esimerkillä johtajia, jotka tavallaan on hiljaisia tyyppejä, mutta semmoisia rauhallisia, että ne tavallaan luo niin kuin pelaajan semmoisen rauhallisen tunnelman kautta tunteen ennen peliä ja sitten on niin kuin ihan niitä äänellä tsemppaajia, jotka on. Meiltä ei tänä vuonna mun mielestä ole kyllä yhtään semmoista niin kuin oikein raivopäistä tsempparia. Että ehkä meillä on enemmän painotettu siihen, että sun pitää niinku itse valmistaa itse siihen. Että se, että se viimeiset sanat ja muut tulee sit siltä ryhmältä, mutta se, että jos et sä itse on valmis siinä, niin se on ihan sama, tuleeko joku sulle karjuun, niin ei se homma toimi. Että se on ollut niin hyvä, että meillä kuitenkin lähestulkoon jokaisella on oma systeemi, miten se valmistaa henkisesti ja sitten se saa sen yhteisen äänen ryhmältä siihen. Niin se on tuntunut, että se on täällä niin ollut hyvä, että ei ole tarvinnut sitä, että joku riahuisi ja töisi ketään siellä tai semmoista kunnon puntiherätystä siihen. Että